näin erään. Joukkojen ykkössentteri Otakar Janecki loukkaantuu. Taklaajana Niko Mikkola. Tässä Mika Strömberg vetää siniviivalta, vetää puolustajan kakon jalkojen välistä. Ja sitten loppujen lopuksi ohi maalivahti Jouni Rokaman. Sitten toinen maali. Säilynyt ja jättää Hämäläiselle, joka ampuu. Ja irtokiekon ronkki maaliin Otakar Janecki. Jokerit johti tässä vaiheessa 3-0. Johtelun lopullinen niitti tulee sitten kolmannessa erässä. Maalittoman toisen erän jälkeen Varis kääntää maalille. Jokiharju lusikoi. Ja jälleen kiekko vapaana ja maalissa. Maalitekijänä Otakar Janecki, joka tekee toisen maalinsa. Ja Jokerit voittaa siis 3-0. Ja tämä vieressäni oleva knalli kertoo siitä, että Ari Sulander pelaa nollapelin. Onneksi olkoon tämän kauden kolmas knalli. Tuliko se helposti? No, kyllä niin kuin loppukauden peli meni niin kuin helpommaksi. Ja eka erä ja toinen erä oli suhtkot vaikeita. Et niistä päästiin yli niistä ongelmista ja saatiin niin kuin henkeä enemmän päälle, niin kyllä se sitten lähtisi. Minkälaisia muistiinpanoja tai merkintöjä sinulla on TPS:n pelistä tai pelaajista? Pelasivatko he näiden nuottien mukaan? No ei me sen tarkemmin niin kuin mitään ihme taikatemppuilla ruveta tekemään. Et lähinnä ollaan nyt oma pelitaso haettu. Et pelataan just sitä peliä, mitä me osataan, eikä niin kuin eilen miten kävi. Et tälleen kun jatkuu, niin uskon, että tulee hyvää tulee. Pelaa vajalla ja Turun pallon seura myllyttää siirto Jere Lehtiselle neljön keskelle, joka vetää jo kovan jalaukauksen ja maalillaan. Ari Sulander katsoo taakseen, kiekko maalissa, hänellä kädessään Valtteri Immosen kenttäpelaaja mailla, kun hän on hetken aikaisemmin menettänyt oman maalivahdin mailansa. Ja tällä mailalla hän ei pysty estämään Jere Lehtisen kovaa jäälaukausta. Ja näin johti Turun pallon seura 1-0. Mutta sitten tulee Jokerit, tulee Juhalin, joka vääntää, kiertää väkisin TPS-puolustajia. Rystölaukaus, jonka Smirnov torjuu, kiekko liukuu Martikaiselle. Martikainen nousee, mutta näkee hyvin tolpalla vapaana Saarikosken, joka nostaa yläkulmaan upean maalin ja tasoittaa pelin ajassa 35-03, 1-1 tässä jännitysnäytelmässä. Joka ratkaisu syntyy, kun 10 minuuttia on pelattu ottelu kolmatta erää. Jali Vaasteen taistelee maalin takana kiekon Norppalle. Timo Norppa vääntää sen maalin eteen, josta Salama nopeasti rankaisee Rami Koivisto ajassa 50-40. Ja Jokerit johtaa 2-1 ja voittaa tämän ottelun tällä Koiviston maalilla 2-1. Ja siirtyy johtoon myöskin otteluvoitoissa samoin numeroin 2-1. Ymisen ykkössijoitus runkosarjan pistepörssissä. Mutta vielä enemmän Malmön menestykseen on vaikuttanut valmentaja Timo Lahtinen, jonka ei tarvitse. Tämä oli jo Jokereiden kolmas mestaruus. Edelliset mestaruudet ovat tulleet vuosina 1973 ja 1992. Hopeaa Jokerit on saanut lisäksi 2 kertaa, mutta pronssia ei ole siunaantunut. Joukkuetta valmisi kauden alussa Alpo Suhonen, joka vaihdettiin kauden aikana maajoukkueen kakkosvalmentajaan Hannu Aravirtaan. Kakkosvalmentajana toimii Leo Äikäs. Joukkuejohtajan tehtäviä on hoitanut Jarmo Koskinen. Mutta palataan vielä kiihkeän ottelun tunnelmiin ja katsotaan, miten kaikki oikein tapahtuu. Ja näin lähti tämän ottelun maali Kimara liikkeelle. Ottelu on pelattu 35-37, kun Lasse Pirita saa syötön suoraan Nurmiselta, iskee jatkolaukauksella kiekon ohi Ari Sulanderin. Ja TPS johtaa ottelua tässä vaiheessa 1-0. Ja sama toinen erä, ja TPS:n tulitus jatkuu edelleenkin. Saku Koivun kenttiä jäällä, pelataan kohta viimeistä minuuttia. Koivulta loistava syöttö Jere Lehtiselle, joka ottaa mailallaan vastaan syötön ja siirtää sen ohi Sulanderin. Ja kaikki näytti tässä vaiheessa vielä kovasti turkulaiselta. Kahden erän jälkeen TPS johtaa 2-0, mutta Jokerit tulee kuin uutena joukkoina kolmanteen erään. Saarikoski siirtää Lindille, kun vajaat 6 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja näin Jokerit 1-2. Ja sama ketju myllyttää edelleenkin. 55 minuuttia kohta pelattu ja Lindille pelataan, mutta kiekko tulee Törmäselle, joka ruuhkan takaa vetää tasoituksen 2-2. Ja Jokerin riemu on rajaton ja näin siirtyy ratkaisu jatkoerään, jota nyt on pelattu kohta 9 minuuttia. Pari sampuu ja ikään kuin uuteen Jokerikuvaan kuuluvalla tavalla pesäpallon lyönnillä kiskaa se Otakar Janecki ilmasta tämän ottelun ratkaisun. 69-04 pelattu ja tämän vuoden Suomen jääkiekkomestarit on Jokerit. Ja katsotaan vielä, mitä tapahtui Pukukopissa, kun joukkueet poistuivat kentältä.
How did everything happen? I only remember when Puck was in and then everybody screamed, we are Mestari champion. Did you see the puck when it, yes, it came, yes, flying, yes, and you tried to hit it? I tried. I did it. Now I'm so happy. One of the goals of your life? I think so too. Monisäikeinen peli. Se avattiin.